siltä? En mä tiedä, siis mulla tuli äsken, että oli ihan hirveä jännitys päälle, koska siis siitä on yli vuosi, kun mä oon viimeksi ollut YouTubessa, tiedäks niinku jonkun tämmösen niin videon muodossa, niin sit mulla tuli ihan semmonen, että näyttäis mä tarpeeksi hyvältä, hei vain tämä nyt on. Mua jännittää, mä en tiedä miksi. Muakin jännittää, mä oon tekemässä sun semmosia asioita, että mä en oo tehnyt niinku, no, kirjaimellisesti kellekään. Okei. Jotain Halloween-meikkiäkö? Kyllä. Sä oot tämmönen keijupoika, niin mä ajattelin, että tämmönen fairy twink twinkly twinkido. Tervetuloa kaikille. Nimeni on Elia Leino, olet Kohokukkia kanavalla ja vieraanani on tänään Tuure Boelius. Moikka moi. Hauskaa olla vieraanasi. Hauskaa. Ihana. On tosi kiva olla. Ihana. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Cybershopin kanssa. Me ollaan saatu heiltä tosi paljon tuotteita tämän päivän Halloween-maskeeraukseen. Tämä video aloittaa mun Halloween-sarjan, johon tulee useampi osa. Ja mulla on siis... Ai mulla on ihan oikein kunnialla tässä aloitus on. Ekassa. Kyllä. Okay. Kiva. Sä oot nyt tää niinku aloittava hahmo. Lämmittää sydäntäni. Cybershopin verkkokaupasta ja heidän kivijalkaliikkeestä pystyy ostamaan noita hienoja kaikkia Halloween-härpäkkeitä, mitä tarvitseekaan koristeluun. Nyt mä en tiedä, näkyykö tää ollenkaan. Mut siellä on tämmöstä spooky. Joo, jännä. Pelottavi tällä videolla mun naama tällä hetkellä. Mä oon siis kussu jo housuuni. Sieltä me tosiaan myöskin saatiin tämmösiä hienoja pieniä accessories-juttuja tuolle Tuurelle. Mä ajattelin, että me vedetään sulle tämmöset valkoiset piilolinssitkin. Sopii. Niin vedetään tää koko homma ihan niinku ranttaleksi. Mä sain tosiaan Cybershopille tämmösen alekoodin kuin Kohokukkia21, jolla saa... Mä täytän 21 tammikuun 3. päivä. Muistakaa onnitelmaa. Sillä saa tosiaan, sillä alennuskoodilla saa -15% tuotteista alennusta 1.10.–7.11. aikana. Välisenä aikana, kiitos. No ja aina vaikeeta. Kun... Mulla on kans aina päivämäärä, kun pitäisi sanoa kameralle tai puhelimelle. Aina yhtä vaikeeta. Let's go! Mä ajattelin, mulla oli täällä siis inspokuvia. Eli tämän tyyppistä luukkia nyt ollaan tekemässä, jotta tulee tämmönen... Sä pyysit jotain sinistä, niin sit mä ajattelin, että mikä on sinistä, ei yhtään mikään muu kuin zombit, pop art zombit ja smurfit ja perhoset. Mm. Sininen on mun lempiväri, niin siksi mä ajattelin, että se olisi ollut kiva. Ihan ensimmäisenä, niin mä haluan haastaa itseni ja mä muotoilen sulle uudet poskipäät. Eli mä haluan nostaa sun poskipäitä, tiedätkö, korkeammaksi. Jaha. Pienesti ehkä vielä vähän niin semmonen kieroutunut keijuhaisluukki. Okei. Sopii mulle hyvin. Semmonen vähän saatanan kierro. Joo. No niin, laitetais ensimmäisenä Spirit Gum, eli Spirit Gum, siis tämmöstä liimaa. Joo. Teikäläisen poskipäillä. Okei. Se tuli äkkiä. Siihen vaan. No niin, sitten toinen puoli. Ja se on itse asiassa ihan jees, jos se siinä kuivahtaa sillä aikaa, kun me muovaillaan noita poskipäitä. Mulla on Cybershopilta tämmöstä Grimasin vahaa. Tää on niinku arpivahaa, eli tästä muovaillaan siis niinku arpia ja kaikkea. Okei. Joo. Tästä näette, kun mä työnnän tähän mun kynnen, niin siihen jää niinku tommonen, mutta se pitäis nyt saada pois täältä jotenkin. Sitten mä murran siitä tämmösen palan. Ja lähden lämmittää tätä kädessä. Tässä saattaa mennä hetki. Ei haittaa mulle kiire mihinkään. Tää on tämmöstä, että se jää kiinni siis ihoon ja sit sä voit muotoilla siitä erinäisiä asioita. Joo. Eli sä voit esimerkiksi, jos tän nyt länttäis kiinni niinku poskee, niin sit siitä sais, jos sä vaikka spatulalla painat siihen, niin sit sä saat tehtyä esimerkiksi semmosen haavan siitä tai jotain. Okei. Okay. Joo. Niin, ja sit sitä voi käyttää tämmöisissä erinäisissä tarkoituksissa. Voinko mä saada tuota vahaa, että mä voin sille tavalla ihan vaan leikkiä sille? Voit. Tiedätkö, kun muksuna leikkiä aina sinitarral koulussa? Joo joo. Siis mun sinitarrat oli niin venyviä ja sitten sellaisia niinku... Joo. Että niitä, mä en ole varmaan paljon koulussa muuta tehnyt kuin venyt sellaista sinitarraa. Tadaa! Tadaa! Koitetaan olla laittamatta sitä sun tukkaan. Juksi! Se olisi ihan sikakiva. Nimimerkillä kokemusta on. Wow. No, vesi on hyvä. Vesi on meidän ystävä. Laitan siihen vettä vai? No. Vesi on meidän ystävä näköjään. Jos pitäisi verrata johonkin, niin tämä on vähän niin kuin mehiläisvahaa.
Aika hyvä vertaus. Joo. Standard-koululaiset tietää. Joo. Mulla on täällä nestemäistä lateksia. Tähän kannattaa oikeasti ottaa erillinen joku tämmönen kulho ja ihan rehellisesti joku meikkisieni, jota sä et enää ikinä tarvitse. Se on Turmion tielle sit vai? Se on. Mä en tajua, että minkä takia ihmiset lähtee muokkaamaan johonkin Turkkiin sun muualle ja kasvaa, kun he vois vaan tulla tänne. Minkä saisin rikki? Toi hyräilytä äsken. Hyräilytä äsken. Vissiin. Kattokaa, miten paljon paremman näköinen tästä tuli kuin tosta toisesta. Oppia ikä kaikki. Saman tien opinnot on meikäläinen jo. Ei oo pelkkä hattuteline, missä mun hattu on. Siis vitsi, mä oon kyllä hyvän näköinen. Mä mietin, että mä voisin seuraavaksi lähteä kyllä tekemään sulle jo siis silmämeikkiä. Pitäisikö meidän piilottaa sun kulmat? Joo, ihan siis mulle tää kaikki. Laitatko sä just nyt vittu mulle Tigerin liimaa mun kulmakarvaani? Mun kulma taiteilija niin saa psykoosin. Tähän käy siis mikä tahansa liima. Onks tää vesiliukasta? On tietenkin. Ei, mä ajattelin, että mä vittu vahaan sun kulmaa samalla tästä. Tätä tuijottelen. Tuota translippua. Eikö se ole hieno? Oh. Mä sain senkin Cybershopilta. Heillä on tämmösiä lippuja. Eikö se ole söpö? Mä laitoin sen tuohon. Musta toi translippu on tosi paljon hienompi kuin siis sateenkaarilippu. Niin joo. Tää on jotenkin pehmeän näköinen. Niin. Se on niinku tosi tommonen pehmeä, mutta samaan aikaan voimakas. Visuaalinen. Joo, toi oli hyvä. Nyt kun tätä liimaa vittu on täällä niin, että tää saadaan alkaa irtoilemaan tällaisina lastuina. Se on merkki siitä, että on aika sitten seuraavaan osioon. Eikö seuraava vaiheessa? Niin. Tiedätkö, kun lapsena on niitä, että onko olla tämän äänen? On aika kentäisyä. Mulla on täällä tällaista ihan super hyper oranssia meikkivoidepuuteria, jota mä tykkään itse asiassa käyttää tässä vaiheessa. Just tällaisiin valkoisiin naamoihin. Ei vaan lähinnä sen takia, että sit, koska se oranssi sävy. Haluutko pyyhkeen päälle? Mä haluun. Mä ajattelin, että sä haluun. Ei oo mikään hoo, että mä meinaan tämä rytky. Hei, oma... Rytky kun rytky. Niin jo. Tervetuloa Leinon salonkiin. Ja vittu oikeesti mä maksaisin tästä penni hyrrää. Koodil Tuure saa 100€ alennusta kohokukkia studiokaa kaikista. Maskeerauspalveluista. Ai vittu. Vittu, kato tonne. Mä tykkään, kun se on... Hei, ihan oikeesti! Joku vitun raja nyt! Hei, paina like tällä videolla, jos muistat, kun mä blondasin mun kulmakarvat. Siitä on hyvin paljon aikaa, mutta se oli silloin, sit tuli silloin jäätävä kohu. Sano, eikö sua hävetä aikaa mun eka sinko aikaan? Silloin joo, mä haluttiin vanupuikoksi. Aaaa, vitun söpöö. Joo, mutta siis ne oli ihan vitun järjät. Mä olin niin mun mielestä hyvän näköinen silloin. Niin. Se on silloin... tärkeintä, että mitä itse niin, olen. Joo, todellakin, siis sehän on kaikista tärkeintä. Ja siis sitä elämän ohjetta esimerkiksi tällä hetkellä noudatan. Että on todella ihan vaan yksinkertaisesti tärkeintä on se, että on itsellään semmonen olo, että on hyvän näkö. No hei, voi anteeks. No niin, kato. Nyt sinne ne alkaa katoamaan. Kaikki mun poikaystävät jättää mut. Sitten me suditaan tätä 3-vuotiaan paskaa tähän kulmakarvan päälle. Mm. Tai hummustelijaton. Hummustelija. Hei, ihan oikeesti. Vittu, nyt tää kamera laitetaan kaupassa. Hei, oikeesti. Oikeesti. Ei musta saa julkaista tällaista materiaalia. Anna nyt olla. Joo, hei. Hieno YouTube comeback. On silleen Tuuren voili, just tuli tän käyksi. Joo, anteeks tosiaan, ei tullut videoita vähän aikaa. Siis mä en oo... Anteeks tosiaan. Kato, kun mulla tarttuu kaikki roskat sormiin, kun mulla on tota pahaa vieläkin täällä. Aivan vitun ällöttävää. Onks tää semmonen salonki review video? Tiedätkö, jengi tekee niin, kun ne joo, menee? Kyllä. Oota, mä laitan. Yes, kaupungin kallein ja halvin maskeja ja testissä.
Siis mut niin, olin siis sanomassa sitä, että mä en ikinä oikein sanonut mitään silleen, että et nyt mä lopetan tätä, että mä enää teen videoita, tai sille, että en mä oo edelleenkään siis lopettanut. Mut sen mä sanoin silloin joskus, että et se ei vaan enää niinku mulle, se niinku tuntuu semmoselta väkinäiseltä, mistä mä en vaan enää halunnut. No, ja sit kun sulla on muutakin tekemistä. Niin, jep. Tehdään nyt mun levy. Jos sais vihdoin debiuttialbuminsa tässä joskus ulos. Ekasta singosta 4 vuotta. Mä en oo sua ikinä nähnyt vittu noin rumana. Mä otan susta kuvan. Ylivalottuu tää video sun naaman takia. Ihan oikeesti, mä lähden nyt himaan, jos sä alat naurata mulle vielä. Minkäslaiset kontourit sais olla? Tähän konkurssiin. Musta tukka, mulle mä oon ihan tuhukima. Ei mun lumikki. Tuure voi olla se 7 poikaystävää. Mä voin olla näin sitten kuvassa. Apua, kun mä jään mun viikatteeseen kiinni. Tää mun tuotanto on kumma. Siis mä oon aivan äärettömän ylpeä. Siis mä oon ollut Tanssii tähtien kanssa kilpailussa, mutta ei, tää on kyllä jotain ihan... tää tuotanto on kyllä jotain todella, todella... Turhaan ei ollenkaan tottunut olemaan tälleen meikattavana, että on sullekin ihan uusi kokemus. Kun... No siis... Jep. On tässä siis ihan, vaikka mä oon istunut meikattavana 100 miljoonia kertoja, niin tää on kyllä ihan silti todellakin uusi kokemus. Pojalle väännetään tämmönen perhosmeikki. Tästä puuttuu semmoset, tiiäks kun lasten... Toi on ehkä oikeesti kaikista mun lempinimistä mun lemppari, toi poika. En mä niinku jotenkin, mä en edes ajattele enää sitä sen käyttöä. Se on niin kauhean luonnollinen jotenkin. Täällä on Grimasin mustaa maalia. Sitten mulla on myös täällä Grimasin tämmönen valkoinen. Mä käytän sitä noihin pieniin yksityiskohtiin. Oi. Olala! Ihanaa! Nyt mä leikkasin tästä korvasta irti ton nipuukka! Eiku ei toi nipuukka, mikä toi korvan lehti? Tunge vaan. That's what she said! Or he. Niin. Se olis aika jees. Niin jo. Tuu sepö! Mulla on tässä tällaisia Googlesta tulostettuja perhosia. Liimailen teikäläisen naamaa. Mä sitten niinku maalaan nää. Joo. Pitäisikö ne maalaa ensin ennen kuin leikkaa? Saaks mä maalata? Saat. Säkin saat maalata. Tästä tuli tämmönen... Laita lapsi maalaava. No, tästä tulee ihan hirveä. Ei haittaa. Meidän seuraajat voi tehdä sit hienompia. Saaks mä tehdä nää loput? Saat. Kiitos. Se ei näyttäisi kautta. Yleisesti ottaen ihan mitä... Oh my god, ihanaa. Näin on se vaan. Hakuna Matata. Timon ja Bumba. Stainer koulussa ei kyllä vittu tulostettu yhtäkään perhosta. Ei ollut perhosen perhosta. Vittu, se ei kyllä sovi sinne. Ai musta näyttäisi taas ihan kivalta. No joo, kun sit se pitäis maalaa tuolla toisella puolella. Jos mä maalaan ne toisella puolella. Kato ne. Myö ihmetellään näitä piilolinssejä. Mun mielestä nää kuuluu laittaa niinku aina likoomaan. Kuuluu aina. Mähän on likoomassa tällä hetkellä. Joo, mutta kun tää on eri neste kuin mitä piilolinssineste on. Mikä on ihan kaikki. Se olisi kyllä ihan vitukseen pistävä. Joo, jos laitetaan isot ripset. Joo. No nyt alkaa siis ole, että siis... Oikeesti, anteeksi, että mä sen ei yhdessä kohtaa. Ei siis, mäkin kyseenalaista aina. Koska siis, koska tämähän näyttää niinku todella hyvältä jo. Siis toi oikeesti alkaa olla aika söpö. Ainoa, mikä mua häiritsee nyt oikeesti vakavasti, on toi hiton korva. Toi hirvi. En mä tiedä, kun se on sit taas toisaalta kuitenkin aika söpö. En mä tiedä. Ehkä vaan annetaan ne olla tolleen. Ja sit oot vaan noi. Mä tulostin ne ja sit mä maalasin ne. Ja sit mä leikkasin ne. Mä oon kerran aikaisemmin laittanut. Tai siis niinku ollut tilanteessa, jos mun täytyy laittaa. Eiks oo hyvä? Oh, nyt ne ripset. Joo, nyt ne ripset. Ne tekee tähän heti paljon.
Oh my god! Siis tää on ihan sikahieno. Are you happy? Oon, hei enää huulikiilto, sit me ollaan valmiita. We share everything. Mä en kestä. Hei kiitos ihan sairaan. Siis tää on ihan sikahieno, kiitos. Tää oli ihan sairaan kiva. Vittu Halloweenin täytyy nyt olla niinku teetsä aikaa. Tai että tää... Niin, silleen et sä et, niin, et sä niin. Et voi vaan mennä tän kanssa. Siis oikeesti kiitos. Mä... Kiitos ihan sikan, tää oli ihan törkeä hauskaa. Oli ihan sika hauskaa ja siis muutenkin tota... Tää oli hyvä YouTube comeback. Hei, mulla on tulossa tähän videosarjaan lisää jaksoja. Siellä on uusia vieraita. Kiitos paljon Ture Boelius, a.k.a. Poika. Kiitos, oli ihan sikahauskaa olla. Avausjaksosta. Kiitos tosi paljon Cybershopille tästä videosta. Nää kaikki tuotteet oli tosi tosi hyviä, hauskoja. Ja siis mä kokeilin niin paljon kaikkea uutta. Esimerkiksi tätä vahaa asiaa. Ja oli mielenkiintoista. Jos tarvitsette Halloweeniin jotain roinaa, rampetta ja ehostetta, niin menkää ihmeessä käymään Cyberilla. Mä käytän nyt varmaan sitä ainakin sitä Elia Alekoodia. Mikä se oli? Kohokukkia? Kohokukkia 21. Kyllä. Sillä saa 15%. Ja muista, minä täytän 3. tammikuuta 2021 ja sinä onnittelet minua. Mulle saa jotenkin ikuisesti 19. Mä en tiedä mikä siinä on. Aivan jäänyt siihen. Ihmettei 18. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Toivottavasti nähdään ensi videolla. Moi moi!